käytyä ostoksilla ja eikös ne tee näitä ostoste-esittelyvideota, niin ajattelinpa tehdä minäkin sellaisen. Mä kävin tosiaan Tokmannilla ostoksilla. Siellä oli taas hyviä tarjouksia. Se on tämmöiselle pienituloiselle mualaiseläjälle ihan hyvä ostospaikka. Meillä piti ostaa kevät-talven kunniaksi näitä tulppaaneja. Oli niin ihanan näköisiä. Minä jostain videolta näin, että ne pitäisi säilyttää aluksi tämmöisessä pussissa ja sitten vasta purkaa tuosta pussista pois. Minä leikkasin näille tulppaaneille uudet imupinnat ja laitoin lumivettä. Hain tuolta ulkoa lunta ja sitten laitoin kylmää vettä joukkoon. On sitten viikonlopuksi nättejä pukkia. Laitetaan ne tuohon sivuun. Minä ostin tämmösen ison Tokmannin rekkakassin. Maksoi 98 senttiä. Meillä on pakastimessa laitettu ruoat tämmöisiin kestokasseihin, niin sitten helpommin löytää, että mitä sillä pakastin on syönyt, kun meillä on arkkupakastin. Mutta tämä taitaa olla vähän liian iso minun käyttööni, että tämä saattaa sitten jäädä niin kuin ostoskäyttöön, että mulla on aina autossa pari näitä kestokassia, että näihin on hyvä ostaa kaikkea. Ja nyt sitten katsotaan mitä täällä kassissa on. Villalangat olivat Tokmannilla tarjouksessa. Siellä oli muitakin naiseläjiä samoilla ostoksilla. Sen minä sanon, että 7 veljestä villalanka oli 300 gramman kerää 10,50. Mutta tämä kotikulta sukkalanka 150 grammaa maksoi aina yksi kerä 3,50 €. Eli 3 kerästä tulee 10,50 €. Eli samalla hinnalla sait enemmän lankaa, jos ostit 7 veljestä langan tilalla tätä kotikultaa. Mutta 7 veikka on aina 7 veikka. Sitten minä näin netissä ihanien huopatöppösten teko-ohjeen. Minä ajattelin kokeilla uutta aluevaltausta. En ole koskaan huovuttanut mitään, paitsi yhden villapaidan vahingossa, kun se huopui pesukoneessa käyttökelvottomaksi. Minä ostin Novitan 60 senttiä, 8 milliä, tämmöiset pyöräpuikot. Ja nämä maksoi tarjouksessa 4,50 €. Näitä voi käyttää sitten paksumpien neuleiden tekemisessä. Ja mihinkä minä ne sitten ostin? Novitan Hyggewool. Näistä pitäisi nyt sitten saada ne huopikkaat aikaiseksi. Piti katsoa tarkasti, kun se oli 2 eri harmaasävyistä nämä hygget. Mutta tässä on tässä vyötteen kyljessä mainittu 584 075 3957. Niin sitten tuli samansävyisiä lankoja. Muistattehan sen vanhan laulun? Huopikkaat, huopikkaat, äiti koittaa piilottaa. Sama se, löydän ne, terve vaan mua otetaan. Katsotaan nyt sitten, että mitä näistä tulloo. Tulloko näistä tumput vai huopikkaat vai peräti tullos kukkaro. Ja sitten lisää. Tokmannilla oli suumakkeita tarjouksessa. Fatserin sinistä sai 10 € 4 levyä. Kyllä näidenkin hinta on noussut. Aiemmin sai 5 levyä suklaata 10. Tässä on sitten tämä kuitti. Minä laitan verotukseen nämä langat.
ja nämä sukkapuikot. Nimittäin minulla on Y-tunnus ja minä myyn toreilla leivonnaisia ja käsitöitä. Minulla on sellainen suunnitelma, että minä tekisin nyt Bomballe käsitöitä myyntiin ensi kesäksi, kun ne ei oikein tuolla torilla mene kauhean hyvin kaupaksi. Että minä joskus 20 vuotta sitten Bomballa ja Baltimon kädentaitajien myymälässä aika hyvin sain noita käsitöitä kaupattua. Minä sitten laitan nämä langat ja nuo puikot siihen verotukseen. Ja mitäs muuta minä ostin? Sokeria. Sai 5 eurolla 4 kiloa sokeria. Tästä riittää pitkäksi aikaa. Mä tosiaan niin käyn torilla kerran viikossa myymässä kuivakakkuja, munkkeja, rusinapitkoja ja muuta sellaista, niin sokeria kuluu paljon. Ja kuten tässä näettekin tämän karvaisen kaverin, niin tällekin piti ostaa sitten jotain kotituliaisia. Tuo harmitus semmonen kissa, että kun sen heittää pariksi tunniksi kotiin ja sitten tulee itse takaisin, niin kissa on sen näköinen, niin kuin ei olisi vuoteen nähty. Ja sittenhän sille pitää tietysti olla jotain tuliaisia, niin minä nyt tällä kertaa ostin tämmösiä lohimuroja. Tämä on sellainen kissa, että kyllä se käy ulkonakin, mutta pääasiassa se asustelee sisätiloissa talvisaikaan. Ja tämä ylläni oleva neulepusero on myös Tokmannilta ostettu. Tuli vähän liian iso kokoinen, mutta pannaanpa ompelukone hurisemaan, niin vähän sivusaumoista kaventaa, niin kyllä tästä ihan nätti tulee. Minä tykkään tällaisista pitkänmallisista, tunikanmallisista neulepuseroista, niin nämä on ihan mukavia tämmöisellä viileällä talvikelillä. Ja tässä on nyt sitten tämä kuitti. Nämä hyggelangat olivat 5,49 € kappale. Eli 16,47 € tuli yhteensä hintaa. Ja sitten nämä sukkalangat olivat 3,50 €. Tämä kestokassi oli 99 senttiä. Pyöräpuikko oli, tässä sanotaan, että 3,82 €. Ja tässä on hinta 4,50 €. Se olikin edullisempaa. Aitasuklaat olivat siis 4 kappaletta 10 €. Niin, sitten minä ostin lisäksi uuden kakkuvuokan. Ja tämän hinta oli 9,99 €. Siinä hyllässä oli kyllä pienempi hinta, mutta näin tässä nyt onpi. Joo. Näitä kannattaa aina, jos leipoo paljon, niin nämä pinnoitteet kuluu, vaikka aika varovasti yrittää käyttää näitä. Ja sitten tämä tulppaaninippu oli 3,59 €. Kissan ruoka oli 3,99 €. Muista, että kissalla on aina riittävästi puhdasta vettä saatavana, mieluummin useammassa eri astiassa, kun syötät noita kuivamuroja. Kissan luontaista ruokaa olisi kosteampi ruoka. Ja tämä ihastuttava neulepusero maksoi 15,98 €. Joten minä toivotan seuraajilleni oikein hyvää viikonloppua ja tavataan ensi viikolla.
Hei hei! Ai niin, ja se piti vielä sanoa, että näiden ostosten yhteishinta oli 83 euroa ja 83 senttiä. Tavataan!